No huhhuh, onpahan kuulkaas ollut viikko vielä. Alkuviikosta näytti siltä, että Vesa-Matti Loirin rauha hänen sielulleen. Valtiolliset hautajaiset ovat tämän maan suurin poliittinen kiista kysymys, mutta vielä mitä? Nyt ei sitten kohista mistään muusta kuin pääministerin bilevideoista. Kukaan ei vissiin ole vielä keksinyt sentään veivata sitä videon ääniraitaa väärinpäin. Mitähän sieltä selviää? No, se on kyllä sanottava, että jos pääministerillä on tällaisia ystäviä, niin mihin ihmeeseen hän enää kaipaa politiikassa tai muutenkaan vihollisia. Itse olen huomannut sen asian, että aika erikoinen tunne, kun huomaa samaan aikaan olevansa sekä vanha että nuori. Nimittäin muista hyvin sen ajan, kun 36-vuotias pääministeri, siis Esko Aho, touhusi kaupungilla. Ja toisaalta taas tuntuu siltä, että sitä on aika nuori, kun näyttää siltä, että mediassa juuri kukaan ei koskaan aiemmin ole kuunnellut Petri Nykordin biisejä. Hyvä juoma, parempi mieli, kuiva kurkku, ikenet kieli. Mutta toivotaan nyt sen tähden, että Antti Rinteen bilevideoita julkaista ikinä. Inflaatio, se laukkaa edelleen 7-8% vauhtia. Näin siitäkin huolimatta, että polttoaineen hinta on jo koko kesän ajan oikeastaan lasketellut alaspäin, pois lukien mystistä hintapiikkiä tiistaina keskiviikon välisenä yönä. Sitä eivät nimittäin ekonomistitkaan ole osanneet oikein selittää, miksi ihmeessä taas viime keskiviikkoaamuna kaikilla huoltoasemilla bensahinta oli pompannut 15-20 senttiä litralta ylöspäin yhdessä yössä. Se voi kyllä sanoa, että syksyn palkkaneuvotteluissa ihan sata varmasti ei jaeta 8% palkan korotuksia. No joo, venäläisten viisumiasiat ovat puhuttaneet ja on esitetty sellainenkin näkökulma, että matkailu ja turismi on hyväksi, koska siten venäläiset saavat oikeaa tietoa Ukrainan tapahtumista. Tämähän on kyllä toinenkin näkökulma, nimittäin voin omakohtaisesti todistaa, että Kaakkois-Suomen huvikeskuksissa paraikaa polskivat venäläisperheet eivät kyllä näytä olevan millään uudelleen koulutusleirillä, eivätkä oikein ole kiinnostuneita keskustelemaan siitä niin sanotusta oikeasta tiedosta. Tällä viikolla on taas harjoiteltu sitä, miten lausutaan Saksan ja Bayerin kaupunki München. Tämä niin sanottu München kurssi käytiin ensimmäisen kerran jo vuonna 1972, kun Lasse Viren ja Pekka Vasala juoksivat Münchenissä kultaa. Ja uudelleen 2002, kun Janne Holmeen karkasi kesken matkan Münchenin EM-kisa maratonilla. Mutta näköjään jokaisen sukupolven pitää vuorollaan hakata päätään Münchenin mäntyyn, jos siellä nyt mäntyjä ylipäätään on. Mutta saatiin Münchenistä sentään kerrankin asiallinen Wilma-viesti keskiviikkoiltana. Ja näin Urheiluliiton puheenjohtajan Sami Itanin ei tarvitse toteuttaa uhkaustaan siitä, että hän eroaa, jos ei mitalleita tule. Oikein mukavaa viikonloppua.